Botox eli botuliinitoksiini on lähes aina tehokkain ja edullisin vaihtoehto ryppyjen, juonteiden ja muiden ikääntymismuutosten ehkäisemiseen tai korjaamiseen. Eniten esteettisiä botuliinihoitoja tehdään otsan alueille. Sipeliusryppy, otsan vaakajuonteet ja silmäkulmien harakan varpaat reagoivat botuliinitoksiiniin erinomaisesti. Yläkasvojen hoito maksaa hoitoalueiden lukumäärästä riippuen 240 eurosta 399 euroon. Ja summan voi halutessaan pilkkoa vaikkapa 40 euron kuukausieriksi. Toimenpiteenä botox-hoito on nopea. Pistämiseen menee aikaa vain muutamia minuutteja. Pistäminen ei satu. Tuntemukset muistuttavat lähinnä hyttysen pistoa. Jos pistäminen jännittää kovasti, hoitoalue voidaan puuduttaa voiteella. Botox-hoidon vaikutuksen huomaa keskimäärin 4. päivänä pistämisestä, ja maksimaalinen tulos saavutetaan 2-3 viikon päästä injektiohoidosta. 2-3 viikon päähän ajoitetun maksuttoman kontrollikäynnin yhteydessä hoitoalueille voidaan tarvittaessa lisätä ainetta veloituksetta. Botox-hoidon tulokset ovat väliaikaisia, koska lääke estää asetyylikoliinin vapautumista hermolihaslitoksissa 3-6 kuukauden ajan. Kun lihasaktiivisuus palautuu normaaliksi, juonteet ja muut ikääntymisen merkit tulevat uudelleen esille. Hoitotulos katoaa aina asteittain, ei esimerkiksi yhdessä yössä. Botox-hoito tehdään A-tyypin botuliinitoksiinilla, joka on reseptilääke. Diagnosoinnissa, lääkemääräyksessä ja hoidon kulusta vastaa lääkäri tai hammaslääkäri. Ensimmäiseen botox-hoitoon tullaan konsultaation kautta. Konsultaatio on maksuton, eikä se velvoita asiakasta mihinkään. Mä sain noin 12 tuntia sitten elämäni ensimmäisen botox-hoidon. Mä oon pian täyttämässä 40 ja mä huomasin, että aina kun mä katson itteeni peilistä tai valokuvista, niin mun ensimmäinen huomio kiinnittyy näihin otsajuonteisiin. Päädyin, että mä otan botoksia ottaan ja mun alkuperäinen ajatus oli se, että mä haluan ainoastaan tähän otsan alueelle botoksia, koska mä en koe, että missään muualla mulla on vielä niin näkyviä juonteita, mitä tässä on. Mutta sitten Villen kanssa juteltua, niin päädyttiin kuitenkin 3 alueen botoksiin ja Ville perusteli sitä asiaa sillä, että jos esimerkiksi reenaa, ei voi reenata pelkästään vaikka alakroppaa, vaan se kokonaisuus on se, mikä siinä ratkaisee, niin sen takia sitten päädyttiin laittamaan mulle otsaan tuohon sipeliusryppyihin ja silmäkulmiin. Sitten on tosiaan nyt 12 tuntia aikaa, otsa liikkuu, mutta katsotaan, mihin tämä muuttuu. Nyt olisi 4 päivää botox-hoidosta. Laitettiin viime viikon torstaina ja nyt on maanantai. Sipeliusryppyä en saa enää rytistämällä. Silmäkulmat. Joo, ei enää tule niin voimakkaita. Ja otsaan edelleen saa niinku kulmia kohottamalla, niin tehtyä ton vaakajuonteen. Mutta tällään kun kasvot on tai otsa on rentona, niin sitä ei näy enää ollenkaan. Botox-hoidosta on kulunut nyt 2 viikkoa aikaa. Otsassa ei näy mitään vaakajuonnetta. Kulmia kohottamalla saan otsan liikkeelle. Silmäkulmiin ei tule ryppyjä, mutta silti vaikka mä hymyilen, niin silmissä säilyy sellainen ilmekkyys, että ne ei ole mitenkään niin kuin jäätyneen näköiset. Sipeliusryppyä en saa tehtyä. Se on ehkä voimakkaimmin mulla sellainen asia, minkä huomaan tämän botox-hoidon vaikutuksesta. Kaiken kaikkiaan mä oon ihan supertyytyväinen ja tää on just sellainen lopputulos, mitä mä toivoinkin, että mä saan ne pienet ikääntymisen merkit pois mun kasvoilta, mutta silti ilmekkyys säilyy.